On the graves, in the cracks of a thousand leaves, somewhere in between, our past and our future rolling over, all the dividing things, are you still listening? Want to be heard by you? Slow fall into the Indian Sea, where the cold and the hot meet, and the powers that be. Säilön tätä siankärsämää tämmöisiin pieniin purkkeihin. Mulla on täällä erilaisia villiyrttejä, ruohosipulin kukkaa ja muuta ruusunlehtiä semmoista. Ja nyt mä laitoin tätä siankärsämää sinne. Tämähän on tosi hyvä villiyrtti. Se auttaa migreeniin ja lihassärkyihin ja siinä on vaikka mitä kylpyveteen voi laittaa. Ja siinä on vaikka kuinka monta käyttötarkoitusta, mihin vähentää tulehdusta mun mielestä. Ja on paljon, paljon kaikkia hyötyjuttuja, niin mä säästän osan niin kuin tämmöiseen pieneen purkkiin, musta nämä on tosi kauniita. Niin, ja sitten osan pidän tämmöisenä ihan nippuna. Mutta tämä on vähän vaikeampi, tämä helposti karisee tästä, niin tässä pysyy niin kuin vähän parempana näissä lasipurkeissa. Mun pitäisi vaan löytää isompia tämmöisiä, mä tykkään kun näissä on tämmöinen luonnon korkki, tää tässä tää kansi, tämmöistä korkkia. Niin se on mun mielestä helppo sulkea ja avata, ja sitten se on vielä kaunis. Mutta mä haluaisin isompaa, mulla on näitä, olisikohan mulla parikymmentä purkkia yhteensä. Ja ne on joka oli jo kaikki täynnä, mulla on varmaan pari tyhjää enää. Näitä pienempiäkin tarvitsee kyllä. Ja musta ne on kivan näköisiä hyllyssä. Niin, sinne voi sitten säilyttää noita villiyrttiaarteita. Ja mulla on muutamia kuivakukkiakin, mitä voi käyttää esimerkiksi teessä koristeena ja tommosia. Niin niitä ihan syötäviä kukkiakin, niin mä oon laittanut niitä. Mä mietin, että tekisinkö mä tonne. Mulla on tuonne lautasylly, että jos mä tekisin sinne ihan oman rivin näille purnukeille. Mä voisin kokeilla.
Ihan on paljon täällä kanttareille, siis ihan älyttömästi. Täällä on kun vaan kävelee johonkin, niin niittykaupalla.